Jussi Laitinen ja vasemmalla puolella sitten Teemu Taipalma. Jussi lähtee hienolla friikillä. Siinä ehkä stumppaa, mutta kuitenkin pitää peli koko poikinta. Taipalma haluaa hyökätä siihen kylkeen. Onko sen jälkeen suoristava auto. Jussi löytää sitten taas nelosen hyvin, kun se oli suunnilla syvemmin. Sitten mennään kohti vitosta. Viitonen on hyvä ja sen jälkeen ei osu. Mitäs Timo siellä ykkösellä, hyökkäskö Teemu liian lujaa siihen kylkeen vai mitä Jussi siinä teki, että lähtikö Jussi vähän ykkösellä nostamaan vai miltä näyttää uusinta? Se minun mielestä siinä näytti vähän sille, että siellä ihan himun verran hidastui Laitisella vauhti ehkä siinä edessä. Ja sitä myötä sitten Teemu vähän joutui ongelmiin, mutta sitten kun lähdettiin sitä kakkosklipiltä tulemaan tänne kolmosta kohti, niin sitten oli kyllä Taipalmalla joku tosi outo oikeneminen siinä ja vetovarkas kokonaan. Joo, kyllä siinä varmaan Chasein pitäisi huomata sellainen, ettei nyt ihan niin kyljessä ole, että jos siellä liidi tekee pienen hidastuksen, niin ei mokaisi heti vaan. Olisiko, että vähän yllätty siinä. Ja katsotaan, mitä mennään liidiin. Teemu Taipalma, Chasein, Jussi Laitinen. Että Jussi alkaa sumputtamaan itseensä, mutta nosti sitten kaasulta ja ei jäänyt sinne ihan täysin sumppuun. Joo, siinä kyllä Teemu tuli nyt tosi leveällä linjalla tuo ykkös-kakkosklippialue, että siellä molemmilla kerroilla otettiin vähän betoniin hippaa ja sit käytiin tällä nelos-vitos välilläkin vielä vähän betonin lähellä ja tosi leveä linja oli koko matka, mutta kutosklipillä sitten napsun verran jäi vähän sisäpuolelle ja Jussi seuraili siinä se mitä pystyi. Joo, ja Taipalmaahan vei itse asiassa tuossa kolmosklipinkin ajo päältä, eli se on liinissä joku kokoinen virhe, kun siitä sitten pääsee taas lähtemään vähän niin kuin pakoon. Mutta katsotaan, mitä tuomaristo on mieltä tästä parista. Tasaisia pareja tässä on nyt ollut kyllä hienosti. Tästäkään ei ihan suoraan voida sanoa. Ja tästä parista jatkoon Jussi Laitinen! Ja näinhän se oli, että siellä ne isommat vireet Teemulla oli siinä Chaseissa ja tuomaristo ei nähnyt siinä Laitisen liinissä tuolla ykkös-kakkoskohdalla mitään niin isoa radikaalia, että Teemun olisi pitänyt lähteä autoa suoristamaan. Näinhän se varmasti on ja sitten siinä oli Taipalmalla pieniä ongelmia tosiaan siinä kolmosklipin kohdalla ja kutosklipin kohdalla, niin sieltäpä ne erot sitten löytyy. Sieltä ne löytyy, suhteellisen selvä tuomio tämäkin. Sitten mielenkiintoinen pari, kaksi E36 V8-moottoria ja sitten T5-moottoria. Krisse Aalto liiniin, Tommi Rajala, Chase. Kyllä on iso kaula. Ei ole siellä ykkösellä kakkosella niin syvällä, kun pitäisi Tommi kuitenkin pääsee siihen hyvin tulemaan ja Krisse löytää kolmosen. Ja sitten mennään leveällä liidellä, Krisse löytää nelosen. Se on täydellinen Tommi yrittää sisällä. Ja saakin hyvin kiinni siihen vitosklipille ja sitten kutonen. Krisseltä hieno veto edellä. Joo, Krisse ajaa kyllä aina sellaista tasaisen varmaa liidiä siellä, että tosiaan ihan hipun verran olisi saanut syvemmällä olla tuo ykkös-kakkosalue. Rajalla seurailee siinä pari 3 metrin päässä, että kumpaku olisi saanut olla vähän lähempänä. Joo, lähempänä olisi saanut, mutta virhettä ei Tommi tehnyt takana. Ei itse ainakaan nähnyt mitään. Ei ollutkaan minkäänlaista isompaa kyllä, että todella nätisti seurasi, että ainut virhe niin sanotusti, että napsun lähempänä. Juuri näin. Mennään sitten Tommi Rajalla liidiin, Krisse Aalto Chaseen ja Krisselle se ykkös-kakkonen jäi ottamatta, mutta muunalta sitten tuli aika täydellisesti. Sieltä saadaan pois Otto keskeltä rataa ja näin, tuu kata luvaa ja sit mennään Tommi vastaan Kristiin. Siihen tuli niin kuin tääkin tulla, että ottaa vasta. Lähtee pikkusen karkuun, löytyy sitten Rajalla pojalla pois. Kohti vitosta, no siinä Tommi on pikkuisen ja sitten on
isolla kulmalla sinne kutoseen. Joo, ne oli tosi tasaiset vedot puoli ja toisiin, että siellä oli pienimuotoista oli nyt sitten tota rajalalla tuolla ykkösklipillä kävi vähän käsijarruna, että suottaa, että sieltä olisi pitänyt pystyä kaasulla menemään, eli jarrutusalue on siinä ennen ykkösklippialuetta, mutta katsotaan mitä tuomarit saa väliin näille paikkoille. Siellä ykköskakkosena vähän käsijarruveteli ja muuta, niin Krissi siitä hämääntöi päässyt ihan niin lähelle tulemaan. Ja kyllä Krissin liini oli parempi kyllä, joten mielenkiinnolla odotamme, mikä on lopullinen tulos, kun siellä on valmiina onkin sitten Petri Vinkka ja Petri Kömpi viivalla. Mutta katsotaan tämän parin tulos. Kaksi samanlaista koria, pikkusen eri tekniikoilla. Ja tästä parista jatkoon Kristiina Aalto! Seuraavana valmiina tosiaan liinivetoon Petri Vinkka ja Chasein sitten. Petri Nömmikke. Vinkka veti aika kovaa meidän tuohon lajitteluihin ja sillä pääsee nyt liidin vetämään aikana. Katsotaas kuinka pojilla mennään nyt seuraavana. Joo, siinä lähdettiin kyllä heti alkuun tosi hyvin, että Vinkka otti sitä ykköskakkosklipin ihan asiallisesti ja Nömmikki tuli perässä sitten ihan kylkeenkin, mutta pikkasen sitten sumputti tuohon kakkos-kolmos välille ja joutui ajattamaan ihmisen ipun verran ulos siinä. Muuten meni loppuveto molemmilla oikein hyvin, eli katsotaan mitä ne toisinpäin pojat on. Ja mikä ilosta, niin ainakin Nömmikillä oli halua ajaa lähellä. Ehkä siinä tietenkin sellainen pieni uranuoruuden hinta näkyy. Vai mitä? Joo, ja se on pelkästään hyvästä. Sitten mennään Nömmikki kärkeen. Ja Vinkka sitten seissiin. Joo, siinä aika lähetä otettiin tuo viimeinen puolen vaihto, mutta sitten pikkasen ajautui Vinkka sisään linjalle tuohon viimeiselle klipille, mutta tosi aggressiivinen oli molemmilla sekä liini ja seissiveto. Hyvä sellaista yritystä, että pyrittäisi olemaan siinä mahdollisimman lähellä. Se, joo, nyt on varmasti odotettavissa sitten tiukkaa ja kovaa vääntöä, eli vielä kerran vetämässä, niin miten tietää, miten toinen ajaa, niin nyt on helppo lähteä siihen lähelle sitten painamaan. Ja oli pojilla tuossa ainakin halua seisseissä olla lähellä, jotenka odotettavissa on, että Laadi tulee hyökkäämään siitä heti. Vasemman puolen pannan rikki ja Perkiö kääntää sinne ja mahdollisuus tässä on ottaa 5-minuuttinen. Joo, siellä Perkiö meni jo heti tuolla ykkös-kakkosklipin välillä aika rajusti tuonne betoniin, sinne takapuskuriin jäi ja vähän luisukulma muuttui siitä ja sitten kun tultiin tänne nelosklippien kohti, niin sitten pamahtikin jo aika mahdottoman lujaa tuonne ja vehkeet suoraksi ja siellä on vasenta väärinkäisyyttä ihan Vinkalla, että siellä on tukivarsi tai kyykkäni päätyy. Ai Petri Vinkalla. Oi, siellä Petrikin Vinkalla, mutta saattu siellä olla puolus Perkiölläkin vähän ongelmaa. Krisumari meni viivalle, jotenka tässä vaiheessa varmastikin Paulus Perkki ottaa 5-minuuttisen ja se tarkoittaa sitä, että kun Paulus menee sinne omaan pilkkuuseen, niin alkaa 5-minuuttinen käynnistymään. Se vielä vähän pilkkuu.
Ja kyllä, sieltä tuli meillä varmistus, eli Paulus Perkki ottaa 5-minuuttisen. Ja sitten me taidetaan laittaa Fadi sinne lainapin puolelle ja taas seuraava pari vai odotetaanko me 5 minuuttia. Ja kyllä sieltä tuli meille tieto, eli seuraavana otetaan parivaljakko Mikael Mäkinen, Eemi Härmä lämmittelemään renkaita. Ei odotella sitä 5 minuuttia tässä vaiheessa kaaviota, vaan laitetaan yleisölle lisää showta pystyyn ja ihmisiä, kuljettajia, no on me ihmisiäkin, no ei ne aina, no, mutta kuitenkin laitetaan lisää radalla. Ja Paulus Perkkö keskeyttää, jotenka tästä parista jatkoon. Christian Fadi. Pauluksella sen verran iso isku sinne, huomasi, että ei pysty mitään tekemään, vaan se oli siinä. Hienoa yritystä tulokkaalta rollakkaan. Hattu nousee meille. Oli tosi hyvä veto ollut koko päivän ja tällä kertaa tuli vastarapsun liian lujaa tuohon betonille ja sitä myöten pamahti. Tämä on lajin se varjopuoli, että sit kun se joskus osuu liian kovaa, niin menee vehkeet niin pahasti rikki, että ei enää ole mahdollisuutta lähteä jatkamaan sen 5 minuutin turviin. Mutta onneksi siellä Perkiöllä ei mitään isompaa sellaista, mikä lopettaisi kauden tai muuta, joku varsin varmaan vääntöisen perhettä ei pysty ajamaan tai joskus vetäreitäkin katkee tollaisessa tilanteessa. Mutta sitten mennään. Nämä miehet ovat kuulemma kohdanneet 2 kertaa ennen tätä ja voitot ovat 1-1. Näin päästiin kuulemma historian siipien tarinoita. Liiniin Mikael Mäkinen ja Chasein Eemi Härmä. Siinä on autoilla jokunen vuosi muuten eroa. Kuka kysyy, että onko Chase valmis? Chase on valmis, sen jälkeen Liini on valmis. Ei muuta kuin mennään Mikael Mäkinen Liiniin. Eemi Härmä Chase. Nyt ei Mäkisellä oikein linja edellä osunut. Kyllä siellä Mäkinen tuli tosi sisässä nyt. Valitettavasti tämän vedon. Olisitte vähän jännittänyt tuota vettä, niin tiputtaa huoja tuohon tuulilasille, että jos sanotaan, niin menny jo niin liukkaaksi. Sitä vähän varovaisempi lähtee silloin ajamaan, mutta nyt tuntii tosiaan suuri osa klipeistä valitettavan sisälle. Ja sitten se on vähän hankala tuolla takana seurata, niin silloin se näyttää takana ajaminenkin semmoista mykinä. Juuri näin. Se on varmasti tuolla kuljettajalla tällä hetkellä ongelma, kun vaikka sitä ajattelee, kuivahan se rata on, mutta kun ne muutama pisko tulee siihen lasiin, niin sitä alkaa miettimään, että onkohan tuolla nyt kosteita. Ja kun mennään sitten tuosta kiihdyttämällä tuonne betonia kohti, niin siinä alkaa mietityttämään. Harva ennen kutosta, niin suoristaa omasta mielestä, mitä Timo näki. Se on ihan siinä ja rajoilla, että suoristuu liian pahasti, mutta kyllä. Ja nyt huomasi jo tässä vedossa, että nyt tää sade alkaa tekemään tepposia, eli ei enää oikein renkaista irronnut savua. Ja tuo asfaltissa oleva kumi on sitten, kun sataa veneisen päälle, niin se on äärimmäisen kylmässä alusta alla. Joo, sade ja vesi ja rengas kumi, niin se ei ole koskaan hyvä. Eemi siellä lähtee kiittelemään Mikaelia tästä vedosta ja tuomaristo siellä varmastikin pohtii suoristuko siinä auto sen verran pahasti, että se on niin sanotusti nollaveto vai oliko se vaan hidas puolen vaihto. Katsotaan mitä mieltä tuomaristo on, kun tällä hetkellä sataa vähän isomminkin ja tosiaan vaikeuttaa ja liukastaa rataa tällä hetkellä. Viivalla siellä onkin valmiina Joonas Haaponiemi liidissä ja sitten Autere Chaseissa.
mitä tää on vaan kuuro, ihan tää nyt kaulaa saada tonne. Kun mä vasemmalle katon, niin siellä näyttää ihan kirkasta ja oikealle mä en viittikään kattella. Tästä parista jatkoa on Eemi Härmä ja nyt varmastikin otetaan tuomaristoon yhteys, mikäli siellä Tommi kuulee, että mikä oli ratkaisu tässä parissa. Jotenka jos Tommi kuulee, niin laita päälle ja sieltä nyökyttelee jotenka. Ole hyvä Tommi! Siinä Lead vastaan Lead-vertailussa, niin Mäkisen Leadissä tuolla nelosklipillä oli aika pahasti sisällä. Ja sitten Mäkisen entry oli aika onneton, että ei tehnyt sitä vastaheittoa, mitä pyydettiin. Ja Chase vastaan Chase, niin Härmä pysyi paremmin kyydissä Chaseissa. Eli tavallaan molemmista puolista tuli etu Härmälle. Näin, kiitoksia Tommille tästä selvennyksestä. Sieltä tuomaristo näki hienosti. Ja selkeä voitto tosiaan Härmälle. Ei siinä mitään, mennään seuraavaan pariin. Haaponiemi Autere. Haaponiemellä Nissani. Punainen, viininpunainen, mikä toi on. Ja sitten Autereella pikkusen pirteempi musta BMW. Ja sieltä mennään Haaponiemi Autere. Oliko niin, että Autore oli pikkusen liian lähellä ja kun Haaponiemi ei edennyt, niin siinä tuli ongelma? Sille se täältä päästä katsottuna näytti, että tuomarit olisivat vähän lähempänä. Mutta kyllä se sille näyttää, että siinä ei ole tapahtunut. Jaha, meillä on pieni mikkiongelma tässä toisessa, mutta ei se mitään, mennään tää pari ja korjataan vehkeitä sen jälkeen. Ja joo, Timo siinä sanoikin, mikä ei välttämättä kuulunut yleisöön, että Haaponiemi kyllä koko ajan eteni, mutta Autoren Riku oli pikkusen liian lähellä ja joutui suoristamaan autonsa. 100 tuomaristolta lupa, niin jatketaan matkaa. Autere liidi, Haaponiemi Chase ja sit mennään. Autere on pakko vetää. Mitäs, onko meillä Timolla mikrofoni toiminnassa? Check, check. Kyllä kuuluu. Yes. Elikkä kyllähän siinä nyt kävi silleen, että molemmilla seurannassa tapahtui semmoinen summuttaminen, että itsensä ajoivat sukkuun. Ja uskoisin, että tässä vaiheessa ollaan siinä tilanteessa, että molempien chase-metoja on käytännössä nollattu. Ja tuomarista tulee erot ratkomaan liidimetojen perusteella. Sade tekee tällä hetkellä tempposia, mutta tekee ajamisen haastavaksi. Kumia kun on tuossa radassa, niin tietyt kohdat tuntuu, että on autossa pitoa, ja taas sitten seuraavassa kohdassa auto liukuu todella paljon. Ei ole helpot tilanteet tällä hetkellä. Toivotaan, että tämä kuuro oli tässä ja menee kuuro ohi. Päästäisiin jatkamaan, koska kyllä burnisboxissa on vielä pitoa, mutta muutamat pisarat siellä on radassa ja on liukasta.
tuomaristo siellä pohtii vielä tällä hetkellä, että mitenkä tää meni. Molemmilta aika, suoraan sanottuna luokattomat chaseit. Molemmat pelasi itteensä pois jo tuolla ykkös-kakkosalueella ja Haaponiemi sitten myöskin täällä chaseissa yritti hyökätä ja nelosella myöskin suorana, mutta liidit molemmilta ihan ok. Haasteellinen on kielipakko, on se, se kyllä sanoa täältä tornista. Moottorikelkka. Vähän kuulostaa se, että ei oo. Yksi. Polaris on käynnissä. Ja juuri näin. Ei tästä parista löydetty voittajatakaan, vaan Vortai. Ei muuta kuin pojat takas varikolle vaihtamaan renkaat, jos ne jonkun verran siinä kuluu. Ja uudestaan vetoja. Ja yleisö nyt ei kannata lähteä, mihinkä nyt ei sana. No ehkä pari piskaa täällä tuli, mutta eihän me tyyppä tätä sateeksi kutsuta. Ei, kyllä se sitten kun enää tuosta tuulilla sisään eteenpäin, niin sitten se on me sisään eteenpäin. Kyllä meidän oranssilla autolla liiviin ja sitten vaatikainen perät seisi meidän päälle. Siellä me Mitäs näin, Timo? No minä näin lähinnä sen, että alkaa olla suhteellisen haastava keli ajaa tällä hetkellä. Eli pitoa on siellä täällä radassa ja siellä täällä ei ole. Ole, että oli erittäin vaikea ainakin tuolla takana seuraamista raatikaisella hyvin selkeästi, että meinasi tulla väkisellä välillä päälle ja sitten taas tuntui, että ei pitoja saa millään. Ja edessähän se on vähän semmoista liukumista valitettavasti tällä hetkellä. Kylmeenillä ei mitään isompaa virheitä omasta mielestä tainnut tulla. Ei siinä juurikaan isompia virheitä ollut, että sellaista lipsuttelua, mutta kyllä sieltä klipit ihan ok löytyy. Lipsuttelua ja lepsyttelyä niin sanotusti. No se on illan hommia se, mutta laitetaan Raatikainen kärki ja kylveen sitten chasee. Tuukka siellä kysyy Peukalalla, että kyllä annetaan lupa tuomaristoltakin. Tuomaristo on valmiina. Raatikainen liini, kylveen chasee. Ja sieltä Vaikeeta on. Joo, ei oo missään nimessä helpon näköistä, eli Raatikainen tuli ihan ok liinille tuota 1-2-3 alueet kovalla kulmalla, mutta sitten täällä nelosella olisi saanut selkeästi syvemmälle tulla. Vitoinen löytyi sitten taas ihan ok ja kutonen silleen hipoen. Kylveni seurasi suht ok perässä, mutta suhteellisen pitkällä välimatkalla minun silmään katsottuna, että ei lähtenyt sillä tavalla hyökkäämään siihen perään, niin katsotaan mitä se tuomaristo nyt sitten miettii siitä, että kummalla oli parempi liidiä, kummalla se chase. Ja rekana lämmittämässä tällä hetkellä lajitteluitten yllätys kakkonen Matias Lindellä punaisella BMW:llä ja iso korpi Customs Chase. Ja tästä parista jatkoon Ari-Pekka Kylveen! Ja kiitoksia myöskin Raatikaisen Samelle ja teillä vielä harjoitukset, Timo, sitten jatkuu. Joo, eiköhän me ruveta heti ensi viikolla vähän kahtelemaan silleen, että muuttuu nämä tilanteet toisinpäin. Kyllä, kyllä, ei se mitään. Hienosti kuitenkin. Savikin on ajanut tänään ja auto jäi ehjäksi, joka on hieno asia. Sitten mennäänkin jo Lidin, Lidl, Chasein, Järvenkaan. Järvenpää sen jälkeen suorista auto. Olikaan tekniikin murheet.
paino. Eikö vaan jaksanut lähteä. Lindeliltä tähän keliin mainio veto. No joo, kyllä tuollakin menolla oltaisiin lajittelussa varmaan 90 pisteen kantturoita haviteltu, eli oli todella hyvä liini kyllä tähän keliin, että on tosi mahtavaa nähdä, että saadaan uusia kovia kuskeja tänne ihan huipputasolla. Järvenpä Teemu tällä hetkellä pyörii ja katselee, että ottaako 5 minuuttia vai meneekö viivalle. Kyllä Järvenpä menee viivalle, jotenka ehkä se oli vain stumppaaminen, eikä mikään tekninen murhe, mutta tiedä häntä. Teemu Järvenpä iso korppi kustomassa liinissä ja muutia siirtää sitten Chaseissa. Tuukka siellä kyselee, että mikä homma, mikä homma. Ja huikkaa sinne sitten Lindelillekin jotain, että tietää. Se on aina hyvä, kun lähdetään käymään kysymässä, että minkä takia stumppasit, niin tietää Chaseikin sitten seuraavaksi, että mikä siellä olisi ongelma. Joo, uskaltaa sitten lähteä siihen perään menemään. Muistapa tapauksia, kun itsekin joskus käynyt sanomassa Tuukalle, että hei, mulla säilyy vaihdella, kun mulla on pelkästään nelonen tällä hetkellä toiminnassa. Voi olla, että lähetystä viimasta ihan normaalisti liikkeelle. Joo, se helpottaa siellä myöskin Chaseen lähtemistä. Ja sitten mennään Järvenpää Lindelille. Auto hyytyy ja tästä on aika helppo katsoa sitten jatkoon meniä. Joo, kyllä siellä nyt järven päällä on selkeästi jotakin tekniikan murheita, että molemmilla kerroilla se auto selvästi kyykkää tänne ulosalueelle. Ja melko varmastihan tässä on lopputulemana se, että Lindeli lähtee sitten jatkoon. Ei pysty jättämään vetoa täällä. Seuraavat miehet jo laittaakin kunnon savu showt pystyyn. Tästä parista jatkoon Matias Lindell! Se oli helppo ratkaisu tuomaristolta, sitä ei tarvitse myydä sen enempää. Meillä on seuraava pari viivalla. Liinin Matti Hapala, Chasen Emeli Niemikorpi. Sieltä saadaankin kaksi hyvin erilaista PMP:tä. Nyt viivalla, kun toinen on tuollainen ikkunit Z-alueen Pemari ja sitten tuollainen perhemallin Varmari. Joo, siinä on perheautoa ja sitten tuollaista parturikampaajan autoa niin sanotusti. No kyllä, kyllä se näin, mutta kummallakaan ei kyllä Levinä lähtisi käymään. Onko teillä Savossa parturikampaajilla tuollaisia Z-toja? Ei oo, ei oo meillä. Me ajatetaan Nissan Micra. Ei se mitään, tuomarista otetaan sieltä luvan ja lähdetään. Haapala Niemikorpi, Haapala kärkee, Niemikorpi Chaseen. Ja nyt Haapalan Matti aika komeen liirin tohon ja oli nimittäin tohon nelosklipille tuloa sitten tosi siistiä, aivan tappisella isi. Ei ole neloselle tollasta nähty tänään ainakaan hirveen monta kertaa, mitä Matti Haapala nyt teki. Ei todellakaan ei ole nähty. Ja sitten löytyi vielä tuo, mikä on ollut Haapalan porukalle tuo kutonen, niin sekin löytyy aivan mallikkaasti sieltä. Tosi hyvä veto ja ihan mukavasti siellä Niemikorvi seuraa. Joo, ei mitään isompaa, koko ajan vähän kaukana. Katsotaan sitten toisinpäin, mikä iloista niin tällä hetkellä näyttää, että rata on aika lailla kuivunut ja päästä ajamaan kuivassa jotenkin. Jos siellä parkkipaikalla ei tällä hetkellä, niin kulkee takaisin vaan tänne päin. Joo, kyllä siellä alkoi jo savu irtoamaan reikkaista, eli pitoa on taas tiedossa. Pari autoa
kumpikaan lähtenyt niinku periksi antamaan, että nyt tultiin ihan nappulattia sukua rataa läpi ja maksun verran käytiin välillä vähän turhan leveellä ja tuolla nelosella ja sitten taas Matti tuli perässä tuolla kutosella vähän turhan leveellä, että molemmille pienet virheet. Niin, mitä oli siinä ykkösellä pientä korjausta vielä? No joo, siinä oli vähän kulmen korjausta selkeästi.